Sitten tämä herra purjehtii lavalle ja rokkaa teiltä aivot pihalle. Sovitaanko tällainen kuvio? Liian moni huutaa Markan, että siellä täällä on vain yksi. Yeah.
Tässä on meidän kosketinsoittajan. Se ei kerkeä kaikkia instrumentteja itse soittaa, joten hänen oli lisäännyttävä ja tehdä Kasperi Kinnunen, joka sitten niinku... Luultavasti pärjätään. Rust to live in peace, we'd have to swallow beneath.